Moikka täältä Talise Designin työhuoneelta. Tuossa Muuramen markkinoillakin sain ihmettelyjä tästä viivikuosista, että miksi kissalla on sarvi päässä. No, viivikuosihan on syntynyt siitä, että kun meidän rakas lemmikki Viivi oli niin satumaisen ihana perheenjäsen, että hänestä tehtiin sitten tällainen satuhahmo kuosiin. Ja tätä on kankaanpainolla tehty tällainen yksivärisenä, mutta löytyy myös sitten korvakoruja, joissa on tollain vähän isonnettu silmiä, että näyttää kivemmalle korviksena. Ja yksi laukku ehkä saattaa vielä löytyä nettikaupasta, mutta näitä projektipussukoita sitten ensi viikonloppuna löytyy tuolta Neulefestareilta Jyväskylästä. Ja tuossa taustalla näette mitä muita, siellä on aikamoinen läjä tuossa vielä pohjasaumaa vailla valmiita. Mutta näillä puheilla maagista juhannusta.